Jaha, päivä. Sieltä suihkusta. Joku aika sittenhän oli vähän puhe, että jos suihkusekoittajia joskus perehdyttäisi. Ja sitten tuossa satuin kahtomaan Heikki Makesan rassas samanlaista hanikkata, niin tuli mieleen, että ai niin minäkin meinasin videon tehdä. Voitais vähän katsoa, että mitäs korjaustoimenpiteitä tässä voisi tulla ja mitenkä niitä voisi ehkä itsekin omaa kotitaloa asuja tehdä. Kerrostalossahan riittää, kun soittaa talon miehelle. Tai kiinteistöhoitajalle, tai mikä ikinä nyt onkaan. Mikä se on se yksinkertaisin tai yleisin vika, mitä niissä tulee? No, ehkä se voisi olla tämä suihkupian vaihto. No sehän on helkkari yksinkertainen. Ei kun pois ja uusi tilalle. Nyt ei ole kyllä hanassa mitään vikkota, ei tarvitse korjata, mutta käydään nyt läpi. Ja letkun vaihtohan kanssa joskus kai nämä hajoaa nämäkin. Tosiaan tuolta pää irti ja tuollahan on sitten kanssa kiertellä ihan lähtöä poikki. Se on helppo homma. 1,5 metrinen letkuhan näissä tavallaan on ja eikä sitä suositella pitemmässä laittamaankaan. No sitten. Tehdään nyt ensin näitä, missä ei tarvitse tuota vesijämää ruveta katkomaan ollenkaan. Niin semmosia kohteita tässä. Sittenhän se voisi olla tuo poresuuti. Sehän löytyy tieltä, mistä vesi suihkuu. Ja nipeeksit on melkein tässä semmonen ihan paras työkalu. Sillä sopii melkein kyllä kaiken irti ja auki. Poresuutihan lähtee tieltä irti. Eikä tulla roskookaan hyvin ole. Sehän on ihan kieritteellä oleva poresuuti. Tämä on tuo Oras Optima ja onko se tämäkin CT140 vai mikään liian. Tämä on se vanhempi malli. Tämä uudempi on jo vähän erinäköinen, mutta periaatteessa ihan samalla. No se on poresuuti. No sitten joskushan semmonen vika näissä tulloo, että kun mä suihkuu ja no mielellään ei varmaan vaatteet vielä, mä en kehto nyt riissuutuakaan. Niin suihkuun mä tuosta vetäiset, niin se ei jää ylös tai vessalo riissoo molemmista päästä ylhäältä ja alhaalta ja niin silloin se on tämä vaihi yleensä, mikä on mennyt kappaleessa. Siinä on semmonen kumitiiviste ja eli vaihi. Vaihi lähtee tästä pyörittämällä näin irti. Siellä on semmonen joos ja epäilen vaan, että tää nyt monesti otetaan vanhaa ei se ole ehjänä poikkeen, niin entä ja kehata särkkeä, en pääse illalla suihkuun. Se ei nouse, se lähtee irti tuosta. Taitaa lähteä kuitenkin irti. No lähti, hän tuo. Ei oo huonoksi männyt vielä, niin se lähti irti. Yleensä käy sillä, kun se on kovona tuo tiiviste, niin se jääpi tuonne. Se hajoaa tuosta ja se jääpi tuonne sisuuksiin sitten. Sitten se on kaiveltava siltä melkein palasina poikkeen. Tässä on vielä ihan terhakkakumi. Eli tiellä on joos ja tuossa on se kumi. Eli se on silloin vaihdettava, jos nuppia vetäisemällä ei vettä ylhäältä tulekaan. Tai sitten se kuseksii molemmista päästä. Niin saisinkohan tuo vielä ehjänä menemään. Suuhahan minä laitan sitten. Tai ei joutuu kota korjaustoimenpiteessä.
Mä niin purkan. Ei se sano, että ehjiä ei pitäisi korjata milloinkaan. No eihän tuo mene. No, minä pyörittelen sen kohta. Mikä tälle tuli? Onko se kumi niin turvona? Jos minä sanon, että älkää ehjeesti korjata. Tai jos en sanonut, niin mikä tälle tuli? Kun ei mene tuutun pohjukkalle. No voi hyvänen aika. Tämä on. Ei lähemmä. No niin. Mänhän se kun aikansa ähräs. Varmaan tuo tiivisti vähän ollut turpeissa, niin se ei halunnut ruveta menemään sinne. Onpas tuo letku takaisin. No se on se vaahin siihen. No ja sitten. Ussahan niissä sitten tullut se vika, että tosiaan niin se ruppaa se lämpötila reestoomaan ja. Termostaatti sietosahan on tällä puolella tässä päässä. Se lähtee vetäsemällä pois. Nuppi. Sitten tiellähän on tässä on tämä rajoitin kiekko mikä on niin se lähtee kanssa pois sieltä. Siellä on sitten semmonen pikkuinen merkki. Aika hennosti se näkyy, mutta se on hyvä niinku tähän kohdin tulla sitten. Ei mä lämmön sieto hyvin sekaisin. Joskushan näissä on se semmonen sitten, että se veden lämpö ei ole sitä mitä pitäisi. Että se kyllä pysyy siinä mihin se sijaittaa, mutta se vähän heittää, että suuntaan tai toiseen. Niin silloin voi jo se lämmön perussieto tehdä sillä lailla, että hana aaki. Sitten tästä pyöritellään tästä termostaatin päästä. Lämpötila kohille, että se on hyvä ja. Ei kun vaan hilut takaisin ja kassaan. Mutta useinhan se menee semmoisesta, että se ei ennen lämpötilaa sijatele, että se heittelee paljon tai vastaavata. Tämä kun puretaan, niin silloin pitää veden tulo katkaista. Se on hyvä panna tieltä sulukkuun, jos on pellovat sulut ja tiedät, että ne toimii. Tai sitten piasululta. Molemmilla puolillahan teillä on semmoiset pallosulut, niin sen saa siitä sulettua. Minä tajan tuolta piasolusta pisteeni. Niin, en noita rupea nyt vääntelemään. No niin, sitten ei pitäisi vettämällä tulla tänne. Ja tämähän purkkaatu. Tämähän se Heikki Makeis muutos vaati tämän puolen. Tämä on kanssa helppo nipeksillä purkko. Tuolta vaan irti tuo mutter. Siellä on iso mutter. Käyp siihen joku avainkokookki, mutta nipeksit on parhaat. Ja termostaattihan lähtee sitten tieltä irti sitten tällä lailla. Niin tässä on se termostaatti sijaito-osa. Tuonne on hyvä pistää
tiivisteessä vähän orengas rasvaa, vesvaseliinia ja männöö paremmin sitten paikalle uusi. Ja tänne joskus sihtiin tietysti sontoa kertyy, mutta yleensä se männöö rikki tämä. Ja tiellähän on sihtitiivisteet on molemmilla puolilla kyllä tiellä, että eihän sinne paljon pitäisi moskoa mennäkään, jos tiivisteet on paikalla. Ja uusi osa sitten vaan tuonne ja tämä on meidän tapauksessa vanha osa. Aiku muutterpaikalla. Ja se on siihen. Ja sitten laitellaan nämä loput osat. Se ei näe tuossa kuvassa, vaan tuossa on semmonen hentonen merkki, niin se tuonne ja olisiko se vähän alemmas jopa. Tuolla on semmonen nasta tuolla, mikä vaikuttaa tuohon painikkeeseen, että sillä sopi sitten yli sen 38 asteesta se vento, mihinkä se nyt on ikinä sieltä näkee. Ja sitten vaan nuppi paikalle. Se on siinä. Ei oo kummonen tuo vaihto. No sitten tällä puolellahan on sitten tuo, onko se nyt käyttöventtiili vai mikähän se nimeltään on. Että jos hana ruppaa tiputtamaan tuota vettä, niin silloin se on sen vaihto sinne. Joo, siinä on käyttöventtiili. Nupuukka ja. Sehän lähtee kanssa vetäisemällä samalla lailla irti. Hitto kun on märkä vähän kastelin. Ja suihkus on joku äsken taas käydä. Saataisiko sinne vähän meessilille rakkoa tehtyä. No. Onpa tuolla pesuhuone. Pesuhuoneen limasto tuo. Tuo pitää käydä huuhtaisemassa. Tai pyyhkäisemässä, kun ei meillä nyt vettä tule. Tämä venttiilin vaihtokansahan on semmonen, että veit on hyvä katkaista. Tai jos on sulkujen kanssa ongelmia, että vaikka toinen puoli menisi kiinni, niin sekin riittää. Kun toisen puolenhan pystyy sitten termostaatilla sulkemaan. Niin silloin kärsii tempasta kyllä venttiili irti. Tuossa paperia. No se meni. Onpa siellä kasvusta. Joo, niin sepä lähtee kanssa no nipeksillä tai jakoavaimella tai millä tykkääkään. Nipeksillä sop aika hyvä otteen näihin ylläs. Sepä on kiinni. Käykö nyt kun minä puraan tämän, niin tämän jää sitten vuotamaan. Sitten vähän on syytä korjata. Eli sieltä lähtee käyttöventtiili irti. Minkähän ikäinen osa oli? Eiköhän vuosi. Siinä jotain numeroita, mutta siellä on tiivistepinta kanssa ja tuolla on nuo keraamiset liukupinnat tuolla. Eli tämä vaihto on, jos hana tiputtelee vuotta. Tämä nyt ei vuoja, niin ei meidän tarvii sen kummasemmin sitä korjaillakaan. Ainakaan vie. Ei, kun mä räpäiltämään, niin se varmasti ruppee. Kohta vuotamaan. Ja sitten kassaan. Ja tässähän on kanssa näitä haettu tai noita pykäliä sitten, että
Hyvä olisi ollut merkata kun tämän nippuriin, mutta tässä ei muistaakseni merkkiä minkälaista liekkä tässä. Ehkä se tuo on tuolla aika pitkälti. No ihan tuo. Se on siinä. Paskoon. Näkyy limmoa kertyvän tuonne noihin väliin, kun sinne vettä suihkuu vaan. Mutta mitäpäs tässä muuta olisi? Eipä tässä oikeastaan muuta ole. Siinähän ne oli. Poreissuotin tuli vaahettua tai katsottua ja tuo vaahehin. Sitten tuo termostaatti, sietoosa ja käyttöventtiili. Ja suihkuletku ja tuo suihkukahva myös. No joskus se pitää tuota hanaa sitten uusatakki. Vanhaksi männöön, niin joutuu joskus hanaa uusimaan. No, käytettäisikö me hanaa irti? Voitaisin me käyttää. Ehkä se vielä vanhaa tiivistelee. Jos ei, niin pitää etsiä. Mulla ehkä tiivisteet on niin tuolla. Kun silloin sulut putkiremontin aikaan vaihdettiin. Muistaakseni mulla on tuolla kääväset tiivisteet siinä. Eli hanahan lähtee, no tässä on hyvä vaikka käyttää jakari, jos mulla on tuo pikkujakari kääpitty. Eli ei kun vaan hanaa irti. Vähän tuolta vastaan pitää vaikka, jos siltä tuntuu. Ja näitä toimenpiteitä nyt ei kannata missään osakeasunnossa itse mennä tekemään. No eikä vaan tuota omaa kotitalosakka, jos ei oikeesti tiedä eikä uskalla eikä. Niin silloin ei kannata. Sitten tyhjentää tuolta ylhäältä. Niin ja tässäpä on niin nämä muoviset tiivisteet. Kärssii vetää sitä varmaan uudestaan. No sitten jos on tää pahvipakeilititiivisteitä, niin. Tuollahan tuo vuosimalli näkyy. Se on vuosimallia 10. Onhan tuolla jo ikke. Tai tuolla vaihtimella. Vanaahan pois ja sitten uusi tilalle. Se ei ole sen kummasempaa. Tuoltahan kannattaa tietysti putsata, jos on niitä tiivistejäämiä, niin poikkeja. Ei kun vänkkeemmä uusi paikka. Sitten etitte se jakoapua, mikä häviää aina. Vähän mallata, että olisiko se suurin piirtein suorassa. Ei kun hanaa kiinni. Tuolla voi vähän vasten pitää suluustuja tuosta putkesta ehkä. Ja sillä järki kädessä kun kiristellään. On hyvä. No se on siinä. No, sittenpä se olisi hana iskussa. Oikeastaanpa sulut ja katsotaan lentääkö vettä joka välistä ja mänkö meidän ehjän korjoaminen siihen, että me joudutaan kohta oikeasti korjaamaan. No niin, minäpä käyn sulun aakassa niin kahtoketjua tarkkaan vai sinä, että tulluuko veden paisumus? Onko se nyt kiinni vai auki? Huutakee sitten. Ei tänä vuotta. Paine on putkessa. Joo, ei tulla vettä vuoja. No on hyvä katsoa, että jääkö vuotamaan ja mielellään nyt ei tarvis vuottaa. Pärkele kun ei oo sankkoa, mutta mihinkä mä laskisin vettä. Avataan sankon, niin en kastele sukkia.
on nuo jo sukat aika määrä. No niin, kokeilepas tullaanko sitä vettä ensinnäkin. Nopeus tuleva. Tullaa. Kylmä ja lämmin tulloo, niin kuin pitää. Kyllä vasta tuominen. Tuominen on vähän eppäri, se saattaa vaikka vuotta, mutta tuoltahan sitä on. Vähän lirittää läpi se tuo. Mutta ei pahasta. Ei haittuu mitään. Toimii se kerran, se ottaa sen vielä pian. Vähän otti ehkä tiivisten nokkisa siinä, mutta pitää joskus sitten korjaa. No siinä paljon oras Optima, vanhemman mallin Optima. Tai ei vanhin malli, mutta nykyisestä edellinen malli. Uudemmassa Optimassa, no tuo on vielä samanlainen. Ja osassa on tämäkin puoli samanlainen, mutta toisissa on sitten, mistä puuttuu tämä kiinteä, tai tämän mallin tämä vaihin, niin siinähän se on samassa nupissa tiellä. Noin päin niin tulee allalta ja ylöspäin niin ylhäältä. Se on sitten taas oma juttunsa ja erilainen juttu tuon vaihto. Siihen malliin. Mutta tämä on kyllä yksinkertainen ja hyvä hana ja osia löytyy niin vuosiksi eteenpäin vielä. Eli kyllä näitä kannattaa korjata ehkä enemmän mitä aina olla uusimassa. Eri asia tietysti on ne jotti halavat Kiina-hanat. Toimiihan ne nekin, vaan ne taittaa sitten olla viissaan sitten aina uusata se hana, kun se särkkyy, kun ei niihin taho osia suoha. Mutta tämmönen. Voitaisiin joskus keittiön sekoittajan tai keittiöhanan tiivisteen vaihto kanssa kahtoa, jos nämä kettä kiinnostaa. Katsotaan miltä se näyttää. On tämmönen, oli tällä kertaa tämä. Nyt suihku. Hiki tuli. Aiku hää.